me ollaan tässä nyt tässä matosammakoiden, ankeriasmatosammakoiden akvaarion edessä. Perinteisesti me ollaan annettu ankeriasmatosammakoiden ruoka sillä tavalla, että me ollaan esimerkiksi pinseteillä laitettu kalaa ja simpukkaa ja muuta ruokaa suoraan niin kuin naaman eteen. Ja ankerismatosammakolla on hirveän huono näkö, että ne suunnistaa sen ruoan perään aika pitkälti ihan vaan niin kuin hajun perusteella ja vähän sitten törmäilevät minne milloinkin, että välillä niin kuin jopa pinsettiin kun osuu, niin silti ne saattaa mennä vielä kotvanen siinä, että ne löytää sen ruokapalan, joka on siinä ihan parin sentin päässä. Toinen tapa, miten me ollaan ruokittu näitä, on se, että välillä on ihan vaan heitetty ruokaa tonne altaaseen, mutta siinä on sitten ollut vähän semmoista ongelmaa, että se hautautuu tonne pohjahiekan sekaan ja sitten voi iso osa siitä ruoasta voi vaan jäädä pilaantumaan sinne. Ja niinpä me ollaan sitten kokeillut tämmöisiä erilaisia ideoita sen suhteen, että miten me voitaisiin niin kun saada uudenlaisia tapoja ruokkia sit niitä. Ja yksi tämmöinen idea oli se, että pistettiin vähän haastetta ankeriasmatosammakoille sillä tavalla, että me rakennettiin tämmönen muovilaatikko tästä akryyliä. Ja tässä laatikossa on kolme eri osaa ja niihin laatikon eri osiin laitetaan sitten ruokaa ja siihen laitetaan lisäksi tämmönen kansi päälle. Ja tässä kannessa on sitten aukkoja ja nämä matosammakot saa sitten etsiä sen ruoan sieltä laatikosta. Siinä kestää oma aikansa, koska näkö ei ihan niin hirveän hyvin palvele tässä ruoan etsinnässä. Niin sitten se, että ne löytää tämän ruoan, niin siinä kestää joskus useampi minuuttikin. Mutta selvästi ne haistaa heti sen ruoan, kun se tulee sinne ja aistii, että nyt on ruokaa tarjolla ja lähtee hyvin aktiivisesti hakemaan. Ja on ollut kyllä tosi hauska huomata, että näille kyllä tämmöiset virikkeet myös maistuu ihan siinä, missä monille muillekin maalla eläville eläimille. Tervetuloa eläinten saarelle. Korkeasaari.